No niin. Se pieni tila ja määrä siellä. Otetaan tuolta tommonen. Mä ajattelin tehdä siis ihan nyt niinku ruokavinkin. Tai ruokavinkin. Mä ajattelin vaan, että mä tein itelle vähän pientä mättöä tässä näin. Tää nyt ei oikein taho sujuu oikeesti yhdellä kädellä, mutta mä aloitan tästä näin ja paussaan välillä, kun mulla ei oo kyllä telinettä millä tehdä tätä hommaa. Kohta tulee lisää. Ja meillähän ei mittailla sitten oikeesti, mulla olisi kyllä toinenkin paprika, mutta mä säästän sen huomiseen pizzaan oikeesti. Niin meillähän ei mittailla mitään muuta kuin putkia. Ja hyvä jos niitäkään. Ja sitten taas jatkuu. Ja yksi tärkeä vaihe tässä vaiheessa on punasipuli. Näyttää vähän heikolta hapelta olevan, mutta tänään on nostettu kaupasta. Katsotaan mitä me saadaan siitä niinku vittu irti oikeesti, että vähän tää nyt kuori pitäisi lähteä ihan vittuilematta. Olisiko se tossa noin, jos sen tossa vääntäisi? Ups, vähän pienemmällä. Joo ei. Pistetään taas paussi ja katsellaan eteenpäin sitten. Ja sille punasipullihan tapahtui tälleen näin niinku. No, niin kuin mä sanoin, että meillä ei lasketa jumalauta. Varsinkin kun oot tämmönen sinkkumies saatana, niin sehän ronskisti vaan vedetään oikeesti. Että tosta oisin kyllä vähän oottanut tulisuutta, mutta ei se aina tarvi olla sitä tulisuutta. Ja uunissahan se menee ihan normaalisti. Jatketaan harjoituksia. Tosissaan joo, mutta täytyy sanoa, että vähän kirvelee kämmentä, kun pistetään tää loppu tonne, että se on huomiseen pizzaan varten. Otetaan tämmönen kuin Gyrost, Wheatost. Kokeillaan totakin vähän siihen niinku kylkeen. Niin tossa viime viikolla niin tein semmosen niin saatanan, sanotaanko tälleen näin, että amatöörien virheen. Niin no nyt se on kyllä umpeutunut ihan jees toi tossa noin. Niin Brisoliputkeen menin 12 millistä niinku putsaamaan. Ja eikö se tarttunut sitten jumalauta kiinni sillä tavalla, että se saatana Brisoliputki sitten painui tonne sisälle niinku. No nyt se onneksi on. No se nyt ei kuvissa näy kauhean hyvältä. Livenä se näyttää paljon paremmalta. Niin vähän kirvelee toi tossa noin. Mutta ei siinä mitään. Me jatkamme edelleen harjoituksia. Ja otamme muuten. Olen käynyt juuri saunassa. Ja ostin tänään tuuporkkia. Ja totta kai, koska olen siisti ihminen olevinaan, niin mulla on ainakin ajaksi purkki näkyy tossa noin. Ja nyt me päästiin asian ytimeen. Elikkä siis pizza. Ihan normaali pizza. Mulla oli tänään meininki, että mä olisin mennyt tänään pizzeriaan, hakenut pizzan ja kebabilautasen ja nautiskellut niistä sitten pitkin iltaa ja yötä ja katsellut leffoja tällaisena. Mutta mä ajattelin, että mä menen tämmöseen sydämiin. Tää on joku Nyhet uusi Warhammerlagare. Joo, voin kuvitella, onko tää kotitehty pizza, onko joku kinkku. Niin joo, meidän kotitehty pizza myös kinkulla ja norsk, joo kyllä. Ja kiloja on 1 kilo. Ja täällä mainostetaan vähän niinku tyyliin vähän niinku tiines, se on vähän niinku Valio Suomessa. 100% Unique Blend ja uniikki sekoitus. Mutta joo, minä
juuston ystävänä voin sanoa, että otetaan tosta vähän Tuborgia vielä. Voi sanoa, että paskapuhetta ihan oikeesti. Mutta ei mitään, lähdetään näitä, mitä mä nyt tässä niinku vähän tossa keksin. Tässä ei ole mitään tarkoitusta, että syödään kaikki kerralla. Kyllähän ne saattaa mennä ilman muuta. En mä sitä, mutta en mä siitä nyt jaksa videoa tehdä, eikä mulla ole nyt mahdollisuuksiakaan tehdä siitä syystä johtuen, että mulla ei ole mitään pidikettä tai telinettä. Koska mä oon luvannut sen, että no sanotaan, että 10 tilaajan spesiaali mä rupeen näyttää naamaani täällä näin oikeesti, että sen puoleen. Mutta mä sanon, että tää on aika pieni pizza meikäläisellekin jo. Että tätä pitää vähän niinku rakentaa. Se rakennetaan tälleen kivasti tämmöisellä punaisella joulun värillä, vaikka joulu on mennytkin jo, mutta anyway. Pistään nuo nyt tonne noin sitten. Noin, ne tekee semmoisen kivan säväyksen toi paprika oikeasti. Ja sitten tää punasalattia. Tätä tulee tänne näin, ihan niinku reippahasti. Näin. Ja varsinkin reunat. Vittu mua vituttaa nykypäivän pizzoissa tai yleensäkin pizzoissa, kun jo siis niinku se on vaan niinku sitä kuorta saatana. Johan siinä on 10-15% pelkkää kuorta, mikä ei maistu millekään. Vittu mä vihaan kuoria. Siis mä yleensä veän ton tosta noin ja suoraa saatana ääntä kohti. Niin pitää vähän täyttää näitä täältä näin, että se maistuu jollekin. No niin. Eikä tää nyt saatana on se vähän erinäköinen, mikä se jos ajattelee, että noin ja noin. Mutta ei tää juttu loppunut tähän näin. Ei hyvät pojat ja tytöt. Tää homma menee tähän näin, että mä ostin vielä ihan vittuillessani. Kun mä löydän vaan sen tältä jääkaapista jostain. Tuossa. Niin mozzarella revet, elikkä siis tätä näin, mikä tää nyt on suomeksi. Siis tämmöstä näin. Jauhettua, tai ei se nyt jauhettua, mutta siis no, you know. Ei välttämättä aina suomen kieli oikein ymmärrä. Hei, mä pistän vähäksi aikaa ton puhelimen tuohon noin. Mä saatan auki tästä näin. No, jos ei muuta, niin vittu vetää puukaa. Saatana. No kyllä. No niin, no sitten lähettiin. Tää on mozzarella juustoa. Ei ollut kauhean kallista, siitä mä olin vähän yllättynyt oikeesti. Tää maksoi jonkun 10 kruunua oikeesti, että nyt oli näin halpaa. Vaikka se on Reima Tyyssä, niin niin se on vähän niinku Suomessa joku, no ei se nyt halpa halli ole, mutta joku S-marketti tyyliin suunnilleen. Tätä kun me levitetään tänne näin päälle. Ihan pieni hetki. Nyt tää vähän paakkuun tuohon. Mä pistän sen. Mitähän mä pistän sen? Olisikohan se tossa? No ei se mene. No mä pistän sen tuohon. Noin, nyt on mozzarella juustot pistetty sinne ja vähän levitellään vielä pikkusen vähän hienommin sinne ja otetaan voitosta vittuun ja ai siis suuhun, anteeksi. Mulle tää kiroileminen on vähän semmoista, no putkimies olen. Noin, se on siinä päällä. Ja
vakuutan, tää 200 grammaa on. Se on tyhjä. Se on tuolla noin. Elikkä kilo pizzaa, 200 grammaa tuota. No noista hedelmistä mä nyt en oikein voi sanoa yhtään mitään, että mitä nyt painaisi. 50 grammaa tai vastaavaa. Mutta sitten me jatketaan seuraavaan. Otetaan vähän tuuborkia vielä. Ja sitten kaikille tiedoksi, että tässä ei ole mitään niinku humalan hakuisuutta muuta vastaavaa. Just kävin tuossa 125 asteisessa saunassa, niin kyllä se vähän maistuu toi olut tossa noin. Mutta tää ilta on pyhitetty elokuville, YouTubelle, ihan kaikille mille vaan mahdollista. Katsotaan tosta noin. Ikävä kyllä joo, huomaan. Mä kyllä yleensä poikotoin näitä purkkiherkkusieniä, mutta raskaan viikon jälkeen niin jumalauta ei jaksa. Niin vedetään tosta auki toi. Ja tässä on tällä hetkellä 400 grammaa herkkusieniä. Niin koitetaan nyt vetästä se jollain tavalla tosta helvettiin. No ei se nyt väliä. Maistetaan tosta noin, että miltä se maistuu. Mä oon aina ollut sienten ystävä. Joo, toimii. No siihen tuli heti jo saatana 400 grammaa herkkusieniä. Ja no eikö tää nyt rupee jo kohta olemaan semmonen kilo. No varmasti joku 1,5 kiloa oikeesti, että vedetään nyt näitä tässä näin vähän niinku. Mä ajattelen vaan slice-linea niinku tässä näin, että ehkä se jotenkin tälleen menee. Noin. Mutta ettei me vaan siihen nyt oikeesti niinku. Siis koska no miten tää kamerassa näyttää niin jännältä? Noin. Ettei me nyt siihen lannistu, että on niin vähän herkku siinä, sitten kun mäkin otan tosta yhden vielä. Niin pistetään vielä yksi tommonen, no vähän vajaa 200 grammaa. Niin vedetään nää höyhenet täältä helvettiin ja nää on ihan siivoja sitten vaan niinku, että siis mä tykkään enempi noista kokonaisista, mä en oikein näistä siivuista tykkää, koska siinä on vaan se, että nää on käynyt jossain vitun laitteessa ilmeisesti ja ei oikein, mä oon vaan tottunut näkemään näitä kalalaitteita ja vehkeitä ja tämmösiä täällä näin, niin ei oikein inspaa. Niin mutta annetaan nyt mennä vaan. Kai se tässä nyt menee. Noin. Ja sitten ollaan valmiita nuitten kanssa. Katsotaan reunustot, että ne on varmasti ihan jees. Tossa noin, meinas mennä vähän ylitä. Tonkin voi imasta tosta noin. En tiedä, mutta tää homma ei lopu tähän näin vieläkään. Piti ottaa vähän tuuporkkia taas. Mä ostin tänään tämmöstä kuin Gulust och Hivtost. Smöreost av äkta gulost. Niin tätä pitää kyllä vähän maistaa. Ihan sormellinen vaikka. Niin siikata, koska se on semmonen juttu, että se joka sanoo, että Tero ei tykkää juustosta, niin se puhuu paskaa. Kokeillaan miten tää onnistuu. No.
Noniin. Miltäs tää maistuu? Kokeillaan. Tää on jotain ihan kultajuustoa. No vittu saatana. No joo. Nyt taas tosta sitten ihan semmonen asfalttilaakari tuohon noin päälle. Ja vedetään takaisinpäin vielä. Noin. En tiedä, kelle maistuis. Olisiko Monsterilla makuja tommoseen pizzaan? Ja sitten pisteenä iin päällä. No on tossa varmaan 2 kiloa pizzaa. En mä sitä saatana sano. Voi olla ehkä. Ihan sama. Mä tossa sitä nautiskelen tän mä halusin vaan valmiiksi tän, niin tän pizzan, että sitä on niin sitten niin että sliceaa menemään. Mutta jos teillä porukat ihan oikeasti on kiertoilmauuni, niin mä lupaan. Kiertoilmauuni, 200 astetta. Jumalauta, siellä tulee kuule pöperö. Mä en oo kertaakaan pettynyt tähän kiertoilmauuniin. Vittu, kyllähän tää nyt vähän painaa kumminkin niin näin yhdelle kädelle. Ei mitään muuta kuin se on siellä. Se odottelee 15-20 minuuttia, ehkä niinkään pitkää. Pizza ei ollut niinkään jäinen. Muuta kuin luukku kiinni ja odottelemme. Hyvää iltaa.